Ai ai. Nyt on kuulkaa suuri päivä. Kirkastuuko tänään näkö, ulkonäkö, näkö ja mikä näkö? Pääosassa sinun silmäsi. Sinun silmäsi. Nyt lähdetään tsiikaamaan, että löytyisikö täältä minkäännäköistä näköä. Ei täältä varmaan mitään näköä löydy. Vai onko toiveissa, että näkyisi sumeasta vähän kirkkaammin? En tiedä. Nyt minä tässä tutkiskelen, että voisinko minä saada täältä uuden elämän. Uuden elämän. Olisi niin ihanaa saada uusi elämä. Sehän kuulostaa. Niin. Tämän katon alta. Viimeksi kirkastu niin hyvin kuin tästä niin, lähti, joo. Että... Joo, niin sulla on lasit varmaan sitten valmiina tuossa noin. Niin ne kuulemma on. Joo, toi Diina lähti hakemaan ne, niin tota. Ai ai, katsotaas nyt miltä se näyttää. Täytyykö sieltä sopivia? Joo. Noin. Ai, kun täällä on ihanan näköisiä ihmisiä. Mähän en ole ennen huomannutkaan tällaista juttua. Kyllä. Kelamallilla et pääse pitkälle, mutta Optikko Nymanin mallilla pääset. Aina paranee. Kyllä. On se ihan jees. Tää on vaan oikeesti aika kapea tää kenttä tässä, mutta niinhän se näissä on kaikissa ollut. Joo. Nyt taas teemme näkömme kautta enemmän havaintoja kuin millään muulla aistilla. Aamen. Oh, hoijaa, kun pääsee taas kävelemään niin onnellisesti ja iloisesti tässä menemään, että tää on hyvä. Miltä tää nyt sun mielestä näyttää? Se on tosi hassun näköinen. Hassun näköinen. Mut nyt kun mä näin nää lasit päähän, niin se ei mitu juu. Hassun näköinen, mutta niin se pitää ollakin. YouTubessa ja maailmassa pitää olla hassutuksia. Killan komea herrasmies, kuulkaa. Tosi, tosi hieno. Aamen. Ai, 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 ai. Alamme sitten rillailemaan täällä. Katsomme, saammeko rilliin pöhinää. Voi meidän makkaraa. Missä makkara? Syön tässä Wilhelmiä ja täällä on, näettekö, täällä on sian karvoja tässä Wilhelmi-makkaran mukana. Nam nam. Onko hyvää makkaraa muuten? Tää on hiilostunut. Otahan Wilhelmiä. Hyi. Syöt sian karvat samalla. Hyi ennäkö. Nam nam. Hyi. Mikä hyi? Wilhelmiä se olla pitää. Karvat kuuluu samaa rahaa. Ai mitä sian karvoja? Ne on oikeasti, nämä on jäykkiä. Sian kasvaa. Mä katson. Sä heilutat sitä. Niin. Mikäs se nyt tarkentas? Onko siinä nyt sitten karva? Sinä valmistaa toi on toi. Minä oikeasti oksennan. On siinä. Sian karva. Nyt lähdettiin tällaiselle pikkuajelulle. Minnes me nyt mennään? Mä en tiedä, Saksaan. Saksaan? Sinnekin olisi kyllä kiva joskus mennä. Hetkinen, oliko se junarata kohta tässä jossain? Mä en ole ihan varma, tuleeko se tässä kohta. Seestan tiellä. Lähdetään tänne päin. Katsotaan mistä sitä sitten itsemme löydetään. Nyt tuli niin iso bensalahjoitus, että voidaan tässä ajella koko päijät Häme ympäri. Missä sä näet kolme pitkittäin? 1, 2, 3. Jos katot noita listoja, kun mie muuta nää. 1, 2, 3. Siis siinähän on niinku aurinkopaneeleet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tossa alhaalla. Kato nyt kato tänne kameraan. Siinä on 1, 2, 3.
Niin kato noit katon olevia. Niin just sen takia sulle ne silmälasit pitäis saada. Muistettu sinä silloin, kun ajettiin joskus sillä 1-2-3 tätä tietä? Muistaisin, mutta mä ajettiin toiseen suuntaan. Silloin oli niitä lampaita täällä, silloin kun oltiin nuoria ja vettereitä. Niin oli. Oli niin ihanaa! Niin oli. Pitäisikö meidän vielä vanhoilla päivillä sinne Lappiin lähteä kattelemaan sitä lammasta? Lähdetään vaan, koska lähdetään. Mennäänkö ihan ensi kuussa? Mutta siellähän on kylmä, mitä minun vanhat luut pärjäävät. Lämmitän sinua, niin pärjää. Haetaan se lammas lämmittynä. Vaan haetaan vaan. Sitten mennään uimaan sinne. Tsukku, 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 juna tulee. Niin tulee. Sitten lähdetään tänne. Haluan näyttää sinulle Paimelan raittia. Koska tuohon tämmöinen kalliomuovirakennelma on tullut? Mä en muista. Nyt on joku yritys. Minäkään muista. Siellä on joku antenni muuten siellä katolla. Mikähän antenni? Kyllä se näyttää siitä, että se on paikalla. On se siitä varmaan ollut, mutta kun ei tässä ole tullut kautta. Helinä silmälasit vaikuttaa. Se onkin on positiivisella tavalla. Niin voi olla. Kato kieltä. Mennäänkö? Ei olla muuten tätä kautta tultu. Ei varmasti ole. Ollaan me tältä juttu. Ennen noita lapsia muuten ajeltiin paljon. Kymmenen kertaa ajettu täällä. Mitä kirjaa? Ollaankohan me skootterilla koskaan ajettu? Ei, ollaan lainas käyntiin sen kerran, mutta ei kyllä. Täällä on. Jos tää on se sama tie, mikä vie sinne ihan ihme paikkaan, mistä oli se yksi nainen silloin. Mä sit taistan muista. Niin, mutta siinä meni se silta. Tuossa on Tiirismaan masto tuolla, sitä minäkin. Kato tuolla. Siis missä? Mitä masto on missä? Tuolla näkyy puitten takana. Tuolla. Katsotaan kohta sen näkyy. Ei toi ole joku linkkimasto mikä vielä. Voisi käydä testaamassa joskus miten masto toimii. Vai mitä? Joku valitusteksti puutarhajätteiden ja kaikkeen muuta. Risumies. Tässä oli silta. Nyt ollaan kuule maalla. Kato, tuolla näkyy hyppyrimäet. Näet sä tuolla? Missä? Tuolla. Sori. Eihän se voi vähän hyppyrimäet. Kyllä se nyt vaan on. Kato, ja radiomasto näet sä tosi tuolla. En. Suoraan ees tonne noin. Se vale. En vale. Siis ihan oikeesti. Siis silmälasit käteen. Se kiusaa. Sit sä oot ihan puolisukeikon nää. Mä en tiedä näkeekö sen tästä. No niin, just. Täytyypä... Hei, tossa näkyy. Tässä on radiomastot. Kato kamerasta. Siinä on radiomasto. Niitä on kaksi kappaletta siinä. Missä kohtaa ne on? Niin näen, kun suoraan tosta kato ton... Mikä toi on toi hamppukasvattamo tossa toi terassi? Niin sen yläpuolelle näkyy. En näe, en näe. Just niin, ja se mamma ei kuulemma tarvitsi silmällä siis. Oho.
ton takia sulla tippuilee kaikki, eikä osu aina kahvipannu tuohon. Kato, alkaa vihertää tuohon. Niin, alkaa se kasvaa jos niin kovasti. Heinä kasvaa. Tää tie meni ennen tosta tonne. Tosta. Mutta kun tätä oikastiin. Mä en tiedä mikä teitten oikomisvimma tänne on iskenyt. Se on kyllä kamalan näköistä noin pettiiraa, kun mä katson, että tuota kikkaa on niinku lakeet. Se on se iso koneen kautta pyytää. Onks toi lato muka vielä pystyssä? Vai onks toi jo eri lato? Muista 80-luvun se lato oli ihan vinussa. Joo, se miten mitään tää voi pysyä pystyssä, kun on sit joku käynyt varmaan vähän parsiksi? Ennen tehtiin asiat kestämään. Kato, nyt on pakko pysähtyä tohon. Toi on noita paskalintuja. Eihän joutsenia. Ei oo. Onhan joutsenia. Onhan noin joutsenia. No, mennään sitten katsomaan. Joutsenia. Onko se muka joutsen? On ne. Niin on tullut jo tänne kovasti. Tule tänne setän luo tehdään joutsen paisti. Nam nam. Viime vuoden tuota, poikaset vielä tommosia harmakkia. Ai nää kaksi mitkä tässä. En tiedä. Kuik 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 kuik. Ollaan Hollolassa tällä hetkellä. Tämmönen on rakkaani Hollola. Ja kuka on? Kato, nyt tää on pitkä Hollola. Niin. Pitkä kaulanen. Että valkoposkihanhi on sun mielestä paskalintu. Eikö mä luulin, että toi on niitä paskan takia? No ne on just kananhania. Mikä sauto sieltä tulee? No, missä se menee? Tossa noin. Onks toi muka viime vuoden poikasi vai en onko ne poika käynyt sit samulla? Se on kevät kohta. Hei, muistat sellaista ohjelmaa kuin Soidin netti? Muistan. Mä en tiedä miksi se tuli nyt tästä keväästä mieleen. Titta Jokinen ja mikäs se oli? Leo Lastumäki. Leo Lastumäki ja sitten oli Ulla Tapaninen ja kyllä minä muistan. Kurkur. Kurkur. Ois se ollut kivempi ajaa Mersulla tää tie. Ois ollut vähän tasaisempaa. Tällainen Japanese Cadillackin ei oo ehkä paras ajoneuvo tälle. Paras. Ostakaa pois. Ei oo Nissanikaan muuten oikeesta, en tiedä. Ei oo Nissanin voittanutta. Kelirikko. Mitä tää rakkaani tarkoittaa tää tällainen merkki? Liukkoja putkia. Ajetaan siis 10 kilometriä tunnissa. Olisinpano löytänyt sut aikaisemmin, niin mä olisin vienyt sut kiipeämään tonne kolmion mittaustorniin. Enäähän niitä ei nyt sitten enää ole. Hetkinen, nyt sinne menee tie. Mutta eihän siellä enää, mutta siellä on ne mäen päällä ne kolmion mittaustorni. Sinne aina poikana 14-vuotiaana kuule kiipeiltiin. Hei, mitä tässä on taas lähtenyt metsää kävelle? Tää oli ennen muuten ihan tällainen. Ei tässä näkynyt. Tässä on siinä laitteella taas vedetty. Siis EU on määrää, että pitää jättää tietty määrä siemenpuita. Mutta ne tuhoo ihan kaiken ja myllää ton aluskasvillisuuden. Ei siellä viihdy enää kukaan. Tästä on lähtenyt pois. Ei tässä oli ennen metsää pelkästään. Tässä on joku käärinyt isot rahat. Tää luulu käärimänsä. Tää on kyllä tosi ruman näköistä tällä.
Sitten mä muistan, että täällä aina savettiin tää tie aina keväisin. Tämähän on hyvä ajaa tällainen savettu tie. Silloin kun oli joskus Lappeenrannassa siellä koulussa, niin mehän käytiin kaskeamassa, tiedätkö mitä se on? Mä en muista. Hei, tää on Sarvan mutka. Tässä oli ennen metsää, niin tää on muuttunut tää maasema. Hei, tässä on tää, tässä on joki. Tossa noin. Se on siis varmaan salaoikeutettu silleen, että sekin kuuluu. Ei oo kyllä siellä lorottaa. 80-luvulla tuolla oli ruutanoita. Mä en ymmärrä miten. Joku on kantanut sinne ruutanoita. Ja toi on talvella jäässä, mutta silti ne vaan pysyy hengissä. Kännikala. Ruutanahan menee sinne savipohjaan, eikä niitä ole kukaan sinne viennyt. Sehän menee sinne ja se alkaa niin sanotusti vähän horrostamaankin. Joo, mutta siis ne selvii talven tuolla. Totta kai siinä. Ja tää on ihan vedetty sileeksi tässä. Tiedätkö, että tommosessa pienissä puroissa voi olla lohiakin. Tää on ihan outo juttu, tää näin aukeaa. Mitä tää on? Ei tätä ennen tässä ole. Ei kun oli siinä muistaakseni tuolla. Onks me ollaan kohta Petäjälahdessa? Tuolta löytyy muuten se maitopaikka. Mistä mä oon puhunut? Toi on hakattu tyhjäksi tosta. Onkohan mä oikeassa paikassa? Ole. Tääkin on vedetty tästä silleen. Tässä oli muuten ennen tässä kohtaa, niin kato Petäjälä. Kato noin oikeesti koneen vedettynä metalli. Huomaatko noit kasoja? Niin, nää on ihan törkeitä. Mm. Oli tuolla toisella puolella peltoa, tuossa on kauheita rämeikköjä, niin mä oon joskus rampinut tän 14-vuotiaana niin tosta yli tonne. Aika rankka reissu sekin, kun siellä oli tosiaan tuolla ojiin matkalla ja kaikkea. Onks toi muuta toiminnassa? Näyttää aika hyvältä paikasta oikein. Mä tiedän, siinä oli maanviljelijä joskus aikoinaan. Ei oo enää, kato kattoo, kuinka suuri. Niin toi on se navettaus. Siellä oli paljon lehmiä tossa ja näitten pellot oli mun mielestä tässä. Niin ja siellä oli mersuja, siellä oli nyt 1, 2, 3, siellä oli 2 kappaletta pihassa. Onkohan nää laadut vieläkin? Surulliseen kuntoon on navetta päässyt kyllä. Ei se maatalous kannata enää. Ikävää kattoo, että menee tällaiseen kuntoon. Minkälaiset maasto-ominaisuudet tällaisessa japanialaisvalmisteisessa vehkeessä on? Paremmat kuin Mersussa. Niin on, Mersus on sellaiset renkaat nyt alla. On tää Laura käynyt näköjään. Sillä mä en tänne olisi tullut. Tällä mä uskallan tullut. Tässä on hyvät nastarenkaat vielä alla. Ja sitä paitsi jos tää jää johonkin, niin joku jaksaa esimerkiksi sinä työntääkin eteenpäin. Että yritäs jotain Mercedestä nykkiä. Jotain se pissaa. Tää oli varmaan väärä tie, mitä mä rupesin tässä katselemaan. No. Tää oli väärä. En mä tänne ei pitänyt tulla. Tämähän on ihan kiva tie. Niin, tää on jo mökki. Mä piti mennä. Eihän toi varmaan ole yleinen mökki. Ei ole. Tää on ihan väärä mökki. Nyt täytyy miettiä, mihinkä päin tässä lähtisi. Mä en ole pitänyt mennä tonne. Näetkö, tuolla näkyy paikka. Joo. Tule! Älä mene sinne, että molaa.
Kyllä se kevättä rinnas ihan selvästi on. Kevättä rinnassa, kuulkaas. Ihmiset. Me käytiin äsken tuolla vähän pari väärää tietä. Tule! Älä mene sinne, että tipaha. Kui ihanaa. Hei, älä mene sinne. Tänne näin. Vaikka ei se kyllä nyt ihan tuollaisella pienellä koiralla tipaha. Mut kyllä se molahtaa toikin. Tää on kyllä hieno paikka. On Vesijärve ja Vääksy on tuolla. Kohton kesä. Ei se kukaan. Niin, mutta se on kylmä. Roosa! Tänne näin! Roosa! Roosa! Täällä. Me hakee. Jarvaako ihan syviin? Niin. Hyvä. Tänne näin. Kyllä sit tulee vielä kunnon vesipeto tästä. Elli. Tänne. Elli. Mitä täällä tapahtuu? Lähetään. Elli. Lähetään. Tules tänne! Hei, tänne nyt! Tänne, Roosa! Hei, Roosa nyt tänne! Roosa! Tänne näin! Noni, tänne näin! Lähetään! Noni! Tänne nyt! Hei! Elli! Tänne! Tänne nyt! Niin se vähän... Roosa, eikä kun Hely. Tänne näin. Hely. Hely. Tänne näin. Hely. Hely. Tänne näin. Lähetään. Tänne näin. Noni. Hely. No sieltä on koiria. Mitäs täällä on metkut mielessä? Mitä nää täällä harrastaa? Sen näköinen on taas, että päälle olisi tulossa, jos olisi tilaisuus. Kyllä. Lähdetään katsomaan maisemia ja maaseudun rauhasta. Näemme siinä kauniin hollolalaisen maiseman kalliota. Mäjen nyppylää. Järven rantaa. Tää oli muuten Etelä-Suomen Sanomien päätoimittajan torppa joskus aikoinaan. En mä tiedä, onko se enää tuskin enää kelpaa tänä päivänä tollanen. Niin kuin vai oliko se tää? Jompikumpi näistä. Toikin on muuten ihan hieno mökki. Voiks tot sanoa enää mökiksi, jos niin kun lähtee kesämökille? Niin no niin, mennään. On tollanen. Selato on vielä pystyssä. Se on ollut siinä 80-luvulla. Varmaan aikaisemminkin. Tätä on muuten levennetty tätä tietä. Tonne me ei kyllä lähdetä. Tonne me ei mennä. En viitti lähteä urheilemaan, pääseekö vai eikö pääse. Siinä on hyppyrimäki teille. Siellä se näkyy. Kotkan kautta ylös ja Hangon kautta alas. Eihän mä
menis, kato sieltä ja tulis toista. No, luotas minkään. Miten? Hei, rajatupa on vielä olemassa. Se on pitkän linjan räkän. En mä tiedä, onko se siis räkän. 20-luvulla mä oon viimeksi siellä käynyt. Hanko on tästä 210 kilometriä. Niin. Siellä puhutaan ruotsia. Joo. Ruotsi! Niin miten se, jos joku nyt mennä rajan pintaan, sun on pakko käydä Hankossa. Kotka on tossa. Nyt se ei sano, että se huolet mennä mannerta pitkin, niin se Hanko on pakko mennä. Niin, mut Kotkahan on niinku täällä. Anteeksi nyt vaan, mut Kotka on rajakaupunki. Oot sen niinku Nordvalli. Me katsotaan Kotka. Ei, me puhutaan nyt taas ihan eri asioista. Mä en jaksais nyt vänkätä. Ei oo autopurkaamoakaan enää siinä. No kato nyt, jos se huolit rannikkoa myötä mennä, niin se on Kotka, Hanko ja siitä sitten mennään. Joo, mut siis pohjoiseen päin. Eihän mä nyt Lapin retkelle rupee tosta ajelemaan. Siis on, että se huolit rannikkoa pitkin Lappiin. Niin eikö tää on rannikko? Tämä on rannikkoa pitkin. No mitäs toi sit on? Tästä lähetään ylös tänne. En mie jaksa sunkaan väitellä, kun se on kyllä. Jos sä sanot, että matka alkaa Kotkasta rannikkoon pitkin, niin kyllähän sitä Hankoon mennään siitä. Ne ei ollut tarkoitettu samaan lauseeseen, samaan tarkoitukselliseen yhteyteen. Kotkasta voisi lähteä hyvin sinne Kuusamon suuntaan. Ja vetää sitä rajaa pitkin ja sitten alas voisi tulla Hyväslytys sieltä rannikkoa pitkin. En mie jaksa oikeasti keskustella tästä asiasta, että sinä et näköjään tiedä, mitä sinä haluat. Kukkilassa ollaan nyt, tai Kukkilan risteyksessä. Aurinko lämmittää oikeesti aika hitossa. Ihan hyvä. Lämmittää. Kotsaan skootterin. Saispa kohta kahvia. Onkohan tässä pitää kahvia? On. No, nythän täällä pitäisi sitä kahvia ja hernekeittoa olla joka kulmalta. Kello on vaan ton verran, tuskin täällä on nyt. Tuossa on se huoltsikka, saadaan sieltä kahvia. Mennään me sinne. Mennään sitten. Mennään vaan. Ai että sentään, kun täällä on kahvia ja nom. Näet sä, siellä on hyppyrimäki tuolla edessä. Joo, nyt näet. Mennään sen. Mitäs silloin, kun oltiin siellä Rovaniemellä? Niin? Niin tuli tästä bensavarkaudesta tai dieselvarkaudesta mieleen, kun... Niin? Herra Viheraho 50B. Olikaan se diesel. Olit. Niin mitä sitten? Pumppaa tynnyrissä dieseliä. Niin mitä siinä? Sieltä no, pankkiin tuli ja sillähän me se matka ajattiin. Mitäs se letku toimi? Hyvin toimi. Hyvä, että se toimi. Että ilmausruhmiin ei tarvitse siitäkään letkusta, ei aukosta. Ei, kyllä kaikkein. Se sieltä kumminkin sitä ainetta tuli. Ei se tullut tietysti niin hyvin. No mitäs sä sitten Neija sanoi sulle, että sä et ole oikein, niin mitä se vastasi? Mä en kyllä muista. Etkä? En. Siis sä oot sieltä uskottu. Mä olisin voinut varmaan sanoa, että pysy sä siellä hellaneessa, että tää on miesten homma, että pysy sä siellä keittelemässä soppaa. Vai mitenköhän mä olisin mahtanut sanoa? Se muistaakseni sanoit tälleen näin, että joo, älä viitti. Sitten kolmen takkauksen hirveen väännön jälkeen, niin se suostuutko sun vissiin käsiväsy? Eihän mulla. Kato vihreän kortin vuot. Tonne vois laittaa Pasiradion mainoksen pyöri. Siihen pääsis näkytään noihin johtoihin. Äläkä voi ihan ABC. Niin mitä se sanot, kun se pääset tämmösen niinku liukkaan asian? Mä en ihan tarkkaan ottaen tiedä. Tässä on palaa punainen. Mm.
Mutta hyvinhän se toimi se systeemi. Sieltä puhuta sen takia kertoisin, että niin järkyttynyt siitä, että joku muukin voi olla oikeas kuin sinä. Ai jaa, niinkö se meni? Onks mulla nyt peppukipua? Oh. Voisko siihen saada jotain lääkettä? Kato mitä tuolla on. Kato, siinä on nyt se radio vasta. Tuolla jossa. Kur, kur, kur.